Se ei kyllä oikein näy täällä, mutta täällä on aikamoiset raapaleet. Mondi on perseessä, koska eräs herrasmies peruutti bemarilla Mondiota päin. Ja meidän pitäisi vieläkin niin kuin korjauttaa tää homma, että Joona, hei. Tervehdys rakkaat ystävät. Minun piti ladata videoita tämän kuun loppuun asti joka päivä. Mutta siinä kävi niin, että tulin hieman kipeäksi. Muistakaa pistää aina turvavyöt kiinni, koska turvallisuus ensin, sanotaan aina Alisankin kanssa. Tää tuntuu oudolta, kun ei oo ajanut autoa niin pitkään aikaa. En oo käynyt ulkona hetkeen, joten tänään tehdään tämmönen tylsä video. Ois pitänyt aloittaa tää vasta, kun mä vaan kauempana, koska täällä on kaunis päivä. Paistaa aurinko, vielä on, nyt toivottavasti on oikeesti vikat lumet. Täällä pitäisi olla ensi viikonloppuna siis joku +10 ulkona, mikä kuulostaa aika hauskalta. Mä en halua laittaa tuota, kun se peittää teille. Pitut siitä paistaa, kun mä päin. Mä oon vieläkin vähän kipeä, mä oon yskittää. Sattuu ihan vitusti vatsaa, varmaan sen takia, että mä oon yskinyt niin paljon. Tai silleen niinku ehkä enemmän kylkeä kuin vatsaa, mut joo. Mutta me ei poistuta tästä autosta, niin mä en niinku... Kai pysty tartuttamaan ketään. Mä en tiedä, onks mulla oikeesti korona. Mulla on kaikki symptomit. Me ollaan muuten joka videos, missä mä oon ajanut autossa, ajettu tätä samaa reittiä. Joo. Mulla on kaikki symptomit silleen, että mulla, tai oli, ei oo enää, mulla oli 39,4 astetta kuumetta, mikä on tosi niinku hullua. Mulle varsinkin. Mä en yleensä ylipäätään tuu kipeeksi. Täällä on pelkkiä mummoja liikenteessä. Mikä vittu juttu tää on? Pysty kuumetta. Mulla on yskä vieläkin vähän. Sitten... No mitähän niitä, päänsärky. Kaikki tämmöset. Mä en nyt ulkoa muista, miltä musta tuntui. Kun eilen alkoi tulemaan jo parempi olla. Kurkkukipu. Kaikki tämmöset. Kaikki hauskat, et vaikka se nyt ei välttis ollut korona, vaikka täällä Koskissa koronatapauksia on ollut tässä jonkin aikaa sitten, niin en tiedä. Alisakin tuli Helsingistä päin ja sekin tuli vitun kipeeksi, niin mä olisin voinut saada sen sieltäkin jostain. Siellähän niitä just olikin. En oo käynyt ulkona maanantain jälkeen. Ja mä yhden videon pystyin kuvaamaan, koska stauti meni silleen, ainakin aluksi tosi vahvasti, että ensin mä olin kipeä. Sitten mä olin silleen, että pelkästään päätä särki kurkkuun sattu. Ja kuume, niinku mulla oli kuumetta, mutta se ei tuntunut siltä, että mulla olisi ollut kuumetta. Jos mä iskin peiton päälle, mä pystyin silleen istuun koneella. Mutta sit mä en pystynyt oikein edes kuvaa videoita, kun se meni aika kivuliaksi istua koneella, kun särki niin paljon päätä. Mä oon kuullut huhua, että täällä ei oikein oo ketään. Mä en oo ollut niin monen päivän ulkona, että mä en tiedä niinku mitään muuta, mitä täällä on oikein tapahtunut, paitsi sen, että no silloinkin, kun mä olin vielä terve, niin kaupat oli aika tyhjät. Me jouduttiin käymään jossain 3-4 kaupassa, että me löydettiin paketti makaronia. Niinku City Marketissa heti ihan hypeis, että siellä oli paketti makaronia ja sit joku oli vetänyt sen auki. Et niinku kaveri, jolle ostettiin tai oltiin ettämässä makaronia, ei sen, että on ostamassa avointa pussia makaronia. Ja sitten Valkeakoski ajahermoilla. Tässä on kiva olla liikennevaloissa. Meillä on muuten täällä omenamehua. Tätä on tehnyt mielikipeenä. Valkeakoski ajahermoilla on valitettu, että täällä on tietysti mummoja liikenteessä. Niin kuin näyttäisi olevan. Mä en tiedä mikä juttu tää on. Ketään muuta ei ole liikenteessä, paitsi noita riskiryhmäläisiä. Ja... Niin. No eipä mua muuten kiinnostais, mutta se on vähän... Tyhmää. Netissä on just valitettu, että täällä on vittu kaikkialla jotain mummoja vaan kahvilla. Ja sitten ne rupee tekee jotain passiivis-aggressiivisia päivityksiä Facebookiin. Jossainkin se sanoi, että se on 70V pappa, mutta ulkona liikkumista ei ole kielletty. Se on vain suositus. Voitte kommentoida vain, jos ette ole rikkonut mitään lakia. Niin kun... Bro, mitähän nää tekee täällä? No niin, emme voida videolla ajaa lujaa tällä tiellä. Se on totta. Vaikka yleensä... Tai siis ei yleensä, koska se on laitonta, mutta
on kuullut, että muut ajaa lujaa Säterin suoralla. Santtu oli kanssa kipeä. Santulla jatkuu koulu itse asiassa. Kaikilla muilla ei jatku koulu, paitsi Santulla. Koska Santtu on näkövammaisten koulussa ja siellä jostain syystä jatkuu koulu. Paitsi että Santtu ei halua mennä kouluun. Ja mä en tiedä, saako mun äiti pakotettua Santtua menemään kouluun, koska se on niin iso mies. Että jos se vetää känkkäränkät, niin se on aika vaikea työntää sinne taksiin, mutta mä varmaan käyn sitten sen huomenna aamulla työntämässä sinne taksiin. Tässä näin itse asiassa Mondeon tuli naarmu tällä parkkipaikalla. Me oltiin tässä näin, tai sitten tossa vähän kauempana. Oltiin istumassa tässä näin poikien kanssa, juttelemassa, nauttimassa sipsejä tai jotain. Oli aika hämärää, oli ilta, katteltiin, koska tässä on kaunis maisema, järvimaisema. Ja sitten Joona perutti viereen ja veti Bemarilla päin. Mutta näin mä Valkeakosken ajanhermoilla oli oikeassa. Ja Valkeakosken kaupunki on täynnä mummoja, jotka haluaa kuolla. Joku siinä on, että niin kuin tietyssä vaiheessa sun elämää sä et enää usko uutta informaatiota, vaan pelkästään sitä vanhaa, mitä sulle on opetettu silloin joskus, kun sä oot ollut nuori kautta lapsi. En halus flexaa, mutta Mondio tekee 0-100 10 sekkaa. Ja mä kokeilin ja mä sain 12. Paitsi että siinä oli pari huonoa vaihteenvaihtoa, niin ehkä se, mä pystyisin tekemään sen nopeammin. Pitää pyytää joskus Arsi ottaa uudestaan ajastus, kokeillaan saada se 10 sekkaa. Tää on kyllä vähän sääli, että täällä alkaa olemaan kesä. Olisi kiva, jos olisi joku mopo. Et kaikki sanoo, että mulla on väärä auto, jos mä en tykkää autolla ajamassa, mutta onhan tää nyt niinku mukavaa, et ei tässä nyt oo mitään vikaa. Tää kulkee eteenpäin ja ihan millä vaan ajoneuvolla voi pitää hauskaa. Niin kun oli se sit, kun sä oot lapsi, sä pystyt pitämään polkupyörällä helvetin hauskaa. Mopolla voi pitää helvetin hauskaa, vaikka se menis, vaikka se ois vakio mopo, joka menee 4-5. Kevarilla on helppo pitää hauskaa, vaikka sulla olisi vaan gromi. Niin, kyllä nyt tuu. Tämmöisellä Mondeollakin on helppo pitää hauskaa. Tänne saa monta hyvää kaveria kyytiin ja siinä on jo ihan helvetin hyvät lähtökohdat. Mutta siinä niin kun, jos on kesä ja on mopo, niin siinä on niin kun ihan eri tunnelma. Se on ihan eri asia. Tässä on mielenkiintoinen risteys, koska no ne tiemerkinnät varmaan ei näy tässä. Mut niin kuin noi tiemerkinnät ja sitten noi merkinnät tossa tolpassa, niin osoittaa eri suuntaan. Sieltä tulee Tesla. Tesla tulee. Damn. Tony Place olisi innoissaan. Meillä on kans, mä hukkasin mun kameran objektiivin, niin me tehtiin Arsin kanssa tämmönen. Tai no Arsi teki sen suuressa viisaudessa. Tää on hieno. Mut hei, se tavallaan toimii. Ja mä nyt haluun silleen judkee, mutta niin, no. Kukin tekee mitä haluaa. Jos mulla nyt oli korona, kautta jos noi, kun mulla oli samanlaisia symptomeita, niin jos se tuntuu yhtään samalta, niin mä voin sanoa, että vaikka et ole riskiryhmässä, niin ei ollut kauhean kivaa. Että sitä ei silleen niin kuin vartavasten kannata hommautua kipeäksi välttämättä. Varsinkin kun siihen ei kai välttämättä edes saa immuniteettia tai kukaan ei tiedä. Siellä menee kotari. Tää on outoa, kun mä en enää tunne kaikkia Valkeakosken mopopoikia, kun ollaan nyt niin kuin, ollaan niin isoja poikia olevina. Vaikka oikeesti ollaan vielä henkisesti niin suotana mopojonneja. Koska ennen kuin mä sairastuin, mä astin tämmösiä paukkuserpenttiinejä. Ne oli tosi vaikeeta ostaa. Ei sen takia, että nää on niinku K18. Nää on niinku oikeesti K18, mut kysyttiin paperikassalla. Vaikka pari kertaa, jos on käynyt ostaa jotain muuta vaarallisempaa tuotetta. Niin. Ei oo kysytty papereita. Mut joo. Mut siis se kaupan
kassan täti ei osannut merkitä näitä siihen kassakoneeseen. Niin. Se kassajono oli jumissa sen takia, että mä halusin nostaa paukku serpenttiiniä ihan vitu pitkään. Mä en nouse niin kuin tuhoamaan tätä paikkaa, mutta no niin. Wow. Tuoksuu ruudille. Kuka olisi uskonut? Nyt siivoamme jäljet niin kuin kristityt ihmiset. Mut kaippa se on, tiettekö te, jonkin tasoinen luonnonvalinta. Niin kuin että noi vanhukset on niin itsemurhahalusia, että ne lähtee vaan niin kuin maamaan omaa henkeensä silleen niin kuin, koska ne voi. No mun mielestä se olisi ihan ok. Tehkö mitä vittu haluaa, kunhan ne ei sit vie muilta ihmisiltä niitä tehopaikkoja. Selvä Chad meme. Selvä Chad meme. Imetteleeköhän noin tuota järjestelmän kameraa täällä. Tuo näyttää ihan meidän vanhan ala-asteelta. Ei, ei se vitossa. Pitääkö tehdä ite noin Turbo Supra äänet, kun ei oo semmoista. Kuka mulle soittaa? Älä koira hyppää alle. Kerkiänkö mä vastaamaan oli tolleen? Moi! Moi! Mitä sä teet? Mä oon autossa. Mä tulin just kotiin. Missä oli? Mä olin ajelemassa. Onko? Mä vaan mietin, että miksi sä et vastuu. Koska mä oon ratissa ja mä en voi räplätä puhelinta ratissa. Mä ajattelen, että sä oot joko nukkumassa tai autossa. Okay. Okay.